kiitos jokapäiväisestä leivästä. Annoit sen taas tänään, niin kuin teet päivästä toiseen. Minä olen niin jokapäiväinen, etten aina muista kiittää. En huomaa, kuinka suuri on lahjasi, kun minulla on terveen ihmisen nälkä ja aina ruokaa sen tyydyttämiseen. Mutta tänään tulin ajatelleeksi niitä, jotka ovat sairaita eivätkä voi syödä, vaikka heillä on ruokaa, ja niitä, jotka ovat terveitä ja nälkäisiä, mutta ei ruokaa. Auta minua muistamaan nälän ja syömisen armo. Opeta minua kiitollisin mielin nauttimaan jokapäiväiset ateriani. Mutta auta minua myös tekemään voitavani niiden auttamiseksi, jotka eivät saa syödä.